ootte täällä? Moro! Mitä teillä menee? No niin. Me ollaan Katie. Mä oon Bella. Ja mä oon Jami. Ja joo, nyt tulee tänne meidän esittelyvideo ja tällainen kesäsuunnitelmavideo. Joo, me kerrotaan vaikka ensin meistä itsestämme ja sen jälkeen katsotaan mitä seuraavaksi nytten kesällä tehdään. Okei. Nyt ensinnäkin meidän nimet. Bella. Jami. Ikä. 12. 11. Mä menisin just nostaa mua ajan. Sä. Mä en kyllä yhtään muista mikä ikäinen mä oon. No ei Täällä on 100 vettä. Toukokuussa mä täytin siis. Eli mä täytin 17 päivänä. Niin mä täytin maaliskuun 6. päivä. Joo, mutta Ja sitten myös mä harrastan ridaa. Atmannen ratsutila. Käykää hei seuraa. Sitten Sitten mä harrastan tanssia ja ballerino cappuccino. kepparoimista. Ballerina cappuccino. Joo. Ja nyt on harrastukset. Mä harrastan jalkapalloa ja niin kuin semmoista vähän niin kuin juoksemista. Ja niin kuin mä käyn välillä lenkillä ja tälleen. Ais! Ja mä pelaan Nokian Pyryssä. On muuten hyvä seura. Ja mä pelaan Käykää seuraa IG:ssä. numerolla 99. Ja joo. Joo. Meidän sukunimi on siis Hakaniemi. Niin. Ja tonkin sukunimi on Hakaniemi. Of mun course me ollaan serkkuja. Mun sukunimi on Hakanen. Mm. Eli, mutta tuon sukunimi on Hakaniemi. Niin nää aika samoja. Niin, koska kattokaa mun selkää. Mut siis sitten mun lempinimi on of course Vansku. Mun lempinimi on Itse asiassa mulla ei oo lempinimeä tässä. niin. Mua joskus voidaan sanoa Pepeksi tai Pepsiksi, mutta Ja mun lempinimi on myös Nessa. niin. Jos toi sanoo Nessa välillä, niin se tarkoittaa siis Bellaa sanoo, koska Se tykkää, että sitä kutsutaan Nessaksi. niin, mun nimi olisi pitänyt olla Nessa, mutta se oli Bella. Ja sit, jos te näette mun pikkusiskaa videolla, niin sen nimi on Ella siis. Niin. Mä oon Bella ja Ella. Mutta okei, se lähti kärpästä piiloon, mutta me nyt kerrotaan meidän kesäsuunnitelmista, joten joo. Niin mä oon nyt syksyllä täällä Valtimolla. Siis, sorry. Kesän ollut saapua täällä Valtimolla. Ei! ja sitten mä menen juhannukseksi mun mummulaan Lappiin. Ja sitten me käydään siellä vaeltamassa mun vanhempien kanssa. Ja sitten me pidetään siellä kiva juhannus. Ja sitten me tehdään sitten vähän kaikkea kesälomalla. Me käydään mummolassa. Sitten me Kummassa. ottakaa. Ja sitten kesä menee tosiaan jalkapallon parissa. Ja Sitten toi ehkä tulee tänne Valtimolle. Ei. niin. Niin. Valtimolle ja sitten me tehdään vaan kaikkea ja sitten me menen mummolle ja siskolle ja kaikelle. Ja sitten syksyllä meillä on Latviassa jalkapalloturnaus, niin mä lähden sinne. Onks oikeesti? On oikeesti. Anteeksi ala. Okei, sori tosta. Anteeksi. Ja sitten ehkä mun iso ostos, minkä mä aion ostaa nytten, niin varmaan joku uudet ehkä Jordanit. Mut hyvä kenkä. Kannattaa käydä. Mistä sä ostit? ID-sportista. Joo. Niin ostan varmaan ID-sportista uuden trackin tai sitten uudet kengät, koska ne alkaa olla jo vähän pienet. Sitten Vanskun vuoro. No niin. Hello. Tällainen tyyppi täällä taas.
Onko se mun... No, Tää penkki oikein päin, ei koskaan. ottaa tyypit. Mä menen ainakin tahkolle. Tahkolle menen ainakin juhannuksen aikaa. Sit mennään ehkä Lappiin tai jonnekin reissuun. Sitten jossain kohtaa, mä tiedän milloin. Ja joo, toi tulee varmaan meille, tai sit mä menen varmaan niille. Ja joo, muuten, tuu tänne. Jami, jam. Hei, mä oon Pansku, sä oot Jamsku. Aika hyvä, aika hyvä. Niin, että me mennään ton kaavan ehkä hyvärillä. Tää rähki, anteeksi. Niin haluatteko te sieltä videoa? Me kuvaillaan täällä siis, mitä me kuvaillaan. Ja tänään tai huomenna me mennään pelaamaan jalkapalloa jalkapallokentällä, niin me kuvaillaan tänne sitten. Ja sitten me mennään Varmaan lauantaina tai huomenna. niin, joku päivä. Ja sitten me mennään tänään tai huomenna tai mikä päivä onkaan niin tonne uimarannalle. Niin. En sanonut uimarannan nimeä, ettei paljastu koko sijainti tässä. Niin. Ja sitten mä voin kertoa nopeasti, mitä mä teen myös. Sitten mä menen heinäkuussa tonne poikkilantialoihin myymään makkaraa, niin voitte tulla sinnekin sitten sanomaan Ai niin kuin viime vuonna. Niin kuin viime vuonna. Ja sori siitä viime vuoden videosta, kun mä koko ajan vaan äänkyt, että ja sanokaa sitten moi tai tällainen. Juu, mutta tulkaa mä sitten sanomaan. Ei oo siis todellakaan pakko, mut tulkaa aina sanoa niinku moro. Jos näette, Moi. niin saatte tulla sanomaan. Moi. Tulkaa juttelemaan ja voitte pyytää yhteiskuvaa. Jos haluatte. Mut kiitos, että meillä on tullut paljon tilaajaa. Silloin Kiitos. kun me laitettiin, niin meillä oli jotain 15 tilaajaa. Niin. Me aloitettiin tää. Niin, ja... Joo. Ja nyt me illalla kuvaillaan kanssa, koska meillä on ehkä vähän tylsää. Niin, Hei, kuvataanko me iltarutiinit? Joo, mutta Pella saa sitten sanoa itse. Ai niin, ja mä käyn hakee uudet letit. MP. No niin, kerrotaan meidän lemmikeistä. Tuu. No, mulla on ainakin 2 pupua, Sulo ja Harmi. Ja sit mulla on koira, Olli. Joo. Ja mulla on koira nimeltä Bea. Me välillä sanotaan sitä mun iskan kanssa karvaperseksi, koska se on karvaperse. Ja anteeksi, tää on lasten karva taaskin. Anteeksi, jos me kiroillaan. Me ei voi sille mitään, hei, anteeksi. Ja niinku... Ja mä kutun mun koiraa tai jotain mun kavereita tai niinku sukulaisia niinku pyllyiksi. Joo, se on Bellalle normaali. Mutta Mut me ollaan Pansku ja Jansku. joo. Joo. Niin. Ai niin muuten. Me tehdään varmaan ehkä, koska meidän olisi pitänyt tehdä tällainen varmaan niinku vuosi sitten. Tai 2 vuotta sitten. Mut niinku... Me tehdään se huomenna. Tai tänään. Tai lauantaina. Mutta me ehkä tehdään sen, että me testataan eri lajeja. Siihen tulee. Te voitte itse asiassa laittaa tonne kommenttikenttään, että mitä lajeita haluatte kokeilla. Me kokeillaan ainakin jalkapalloa, sitten tennistä ja sulkapalloa ja tällaisia. Voitte laittaa sinne alas sitten. Ja menkää seuraa meidän Woppi-kanavaa. Menkää, me voidaan laittaa tänne kuvauksen linkki. Niin mä laitoin. Ja sitten siellä näette vähän spesiaalijuttuja, niin kuin myös saattatte. Niin kannattaa mennä seuraa. Ja sitten Sinne saattaa tulla tällaisia niin kuin pikkuklippejä meidän videoista. joo, menkää seuraan, niin siellä on kyllä meidän sitten näitä, mitä me vaikka, jos me tehdään jotain maisteluvideoita tai tällaisia, koska kaikkea me ei voida tehdä YouTubeen. Ja laittakaa muuten, mä lähetän vaikka mun NGL-linkin. Ja laittakaa sinne videoehdotuksia. Ota. Niin jotkut on pyytänyt
muuta, jos mä teen ratsastusvideoita ja niinku heppovideoita, mutta kun mä en tiedä tarkoitatko ne oikeita heppoja vai niinku keppareita vai sleissejä, niin laittakaa siitä NGL, että mitä te tarkoitatte. Joo. Bye! Lähetän siis sen mun NGL-linkin ja laittakaa sinne niinku Q&A-juttuja, että mitä voi. Koska me tehdään huomenna sellainen, että me voidaan tehdä erilaisia jalkapallotemppuja, jalkapallopotkuja, tällaisia kaikkea. Laittakaa meille haasteita, niin me voidaan tehdä teille sitä sitten video. Anteeksi, jos me ei vastata kaikkien teidän kysymyksiin. Koska niitä tulee todennäköisesti ihan pyllyn paljon. Varmaan. Ja mä vastaan myös noihin muun oppikanavan kysymyksiin. Joo. Mutta sitäkin, että joitakin kysymyksiä me ei vaan vastata, koska ne on jotain. Mutta ei mitään, että... Kuka on ihan asiassa on teitä semmosia? Niin tällaisia. Mä oon niinku fyysisiä juttuja, eli silleen vaikka, että pomput jalkaa joku... Tai niinku vaikka, että mitä teidän lempinimi on, mikä käsi olette. Niin. Mistä Voitte päin laittaa ootte? mitä te haluatte sinne, mutta ei mitään. Lempiheppa. Lempijalispelaaja. Ja mä tiedän ton lempijalispelaaja. Arvaa, kuka se on. Messi. Ei jää. Eikö? Eikö kuka se on? Neymar Se Junior Neymar ja Junior. Kole Sä oot mun äipän puhelimessa, että Neymar Junior. Okei, juu, mutta me huomenna sitten kuvaillaan teille näitä videoita. Ja se hyvä rila-video, jos tää saa 3 likää. Jos tää saa vähintään 3 likää, niin me kuvaillaan teille. Purka! Et kyllä aina arvoisi. Okei, mutta laittakaa niitä video-ehdotuksia sinne. Ja me tehdään kohtaan sortseihin. Sorts! Menkää kattokaa, mutta mun sortseissa on reikä. Joo, mutta ihan sama, moikka!